Heipä hei ja tervetuloa Arkkiin. Muutama tiedotusasia tähän alkuun. Ensinnäkin mä oon ihan hirveässä flunssassa, joten älkää ihmetelkö, jos ääni kuulostaa todella hyvältä muutamassa jaksossa. Ja toiseksi mulla on uusi nauhoitusohjelmisto, joten tästä lähin kaverien äänet kuuluu. Ja muutama kesytys tässä on missattu, koska nauhoitussysteemi ei ole toiminut, joten älkää ihmetelkö, jos pihassa on dinosauruksia, mitä ette ole nähneet vielä. Nyt se tulee tänne. Ahaa! Hyvää yötä. Onks sun niitä metsoperisse? Hyvä. Regomastaks. Oho! Okei. Okay. Ei tapetakka. Mä en osaa sanoa, miksi et sä pysty liikkuu. Mitä helvettiä? No ei kyllä yhtikäs mitään, mut nyt meillä on sellainen sitten, kun se pölli mun marjat. Ja sit kun se pölli sun marjat, niin se kesyyntyy. Koita juosta sen kanssa, kuin nopea se on. Oota. Hei, tuu tän, otetaan kisa. Tästä. Samaan aikaan sprintataan eteenpäin. Kyllä se aika hyvin pysyy karnon perässä kuitenkin. Karno aika nopea. Mä oon menos jo. Mä otan tän. Ota toinen. Hei, haloo, ota toi! Myöhässä nyt on. Ei lähtenyt. Apua. Goodbye. Joo. Älä viitti. Hei, oota, se tulee takas. Mä polaan sen. Tai se... Hitto se... Ei se tukkaa, oota. Odota nyt ihan hetki, kun ei se siitä mihinkään lähde. Toi on 26. Se ei siitä mihinkään karkaa hetken. Anna olla, koska me saatetaan käyttää sitä ehkä lihoina kohta. Shit happens. Shit to shit pickles. Tule nyt tänne sieltä, kun mulla olisi asiaa sulle. Joo. Kamo. Ja ohi. Okei. Okay. Hei. Hei. En mä nyt oikein. Saa sitä kiinni. No, steko edessä. Sonuri. No niin. Nyt sä voit sen verran jeesiä, että käyt hakee ne lihat sieltä toiselta. Pitääks teidän kaikkien nyt steppaa mun raptorin päällä? Jee! Goodbye.
Täällä oli sit aikaisemmin, kun mä täällä lentelin, niin toinenkin sarko. Mutku, niin me voidaan tappaa se sit, jos se tulee jostain. Mä ainakaan äkkiseltään näe mitä. Sä näet sieltä korkeammalta varmaan sitten niitä majavia paremmin, mut tuu ihan siihen mun perisiiseen kiinni. Et... Oota, mä teen yhden jutun. Näkyyks majavi? Okei. Okay. On valmiina. Täällä on yksi majava. Oota. Mihin se meni? Ihan... Katsotaanko se meni ihan sen padon taakse? Tapa se. Okei. Okay. tapa sekin. Pärjäät sä? Se on ihan verinen jo. Okei. Okay. Toimi. Okei, okay, mä en tiedä missä mun sarko on. Mä oon jumissa. Joo, mut mä oon jumissa, mulla on liikaa painoa. Noni. Tyhjennetään nämä majavan pesät. Niissä saa tota cementing pastea ja kaikkea muuta, mitä mä tarviin. Joku tulee. Ah. Vittu fisuja. Noi, hienosti peruuttaen. Okei. Okay. Täällä olisi sitten tota noinas. Tossa on piraaja. Tää on vähän niin liian nopea tää sarko, mä sanoit. Niinku. Joo, mut anna mä nyt käännyn. Sää tuli naama eteen, mä päässyt kääntyä. Hetki. Haha. Mä tiedän. Siirrän vaan sarkolle nää kaikki kamat välissä, et jos mä kuolen, niin niitä ei tarvi kaivaa mistään välttämättä. Oota. Tää on niin vikkelä kaveri, mun pitää vähän... Got it. Ja vahtaa se eläimen helaa sitten. Nice. Veikkaan, että mennään tonne, mikä mulle ei oo kartassa auki vielä, elikkä raffisti tähän suuntaan. Tiiäks? Hetki. Mä lähden menee. Näyttävästi. Goodbye! Aha! Mitä nyt? Ötököitä. Jaa. For fuck's sake, aina ötököitä.
Tuolla on tollasii hassui haikaloi. Mä just tota vähän sillä silmällä nyt katselen tää aluetta, koska tossa olisi tommonen tasainen kallio. Oota. Ja vettä. Tässä on ihan perkeleen iso, suht tasainen alue. Mhm. Ja sit tässä olisi tosiaan tää kallio. Ja vettä. Joo. Erittäin potentiaalinen, ootas mä katon karttaa, mä en muista missä me ollaan. Elikkä ihan tonne niinku... Hetkonen, toi on niinku... 58 ja 18. Suurin piirtein joo. Oikein hyvä, oikein hyvä. Tykkään siitä. Mikä hito ääni se oli? Join hieman sitrusta. Kuulosti ihan akuankalta. Just. Semmonen tota pikku jutskeli, että me mennään nyt sit vaik tänne. Kato minkä, suoraan mun alapuolelle, minkä värisi artsee. Joo, mennään sinne jonnekin kattelee. Oh my. Tuolla on Rexi Raptori bileet. Joo, ei sinne. Mä oon menossa tähän sun yläpuolelle. Oota, mun täytyy heittää nyt kyllä tuo paita päälle. Joo, mä oon ok, mulla on lumihiutale. Tuolla Allosaurus. Mikä toi? Se heitti mun panssarin alas. Mitä? Mä vaihoin panssariin, niin sit se tiputti vanhan pois. Miten se on mahdollista? En todellakaan tiedä. Aha. No, se on mennyttä kalua sitten. No mä katon näkyykö sitä tossa maassa jossa. Täällä on kauhean pinkkiä näköisiä kavereita. Jaahan, mulla on tappelu. Voi vittu! No, sitä sattuu. Hei, tuolla se on. Mä yritän olla sairaan nopea. Don't mind me. Oi, mulla on kaksi argentavista jo kimpus. Help! You have never met the kind of bird that it's hey. Richard. Mitä? Mulla on loot poikki ja mä kuolen tänne nyt. Nää kaikki hyökkäs mun kimppuun. Mä en pysty liikkumaan ja... Missä pidi? Mä en tiedä, missä sä olet. Juoksen täällä alhaa. Mä yritän huutaa piitiitä, mutta mä en tiedä, missä sä olet. Mä en näe sua. Hiiri tappelee tuo. Lähteekö se seuraa sua? Pitäis lähteä. Lähtee kaikki muutkin. Saaks sä sitä? No enhän mä pääse... Mä oon tää kivien välis nyt. Mä yritin nappaa sun, mun loppuu stamina. Jaha. Joo. Huhhuh, sinne jäi kamat. Ei kun me käydään hakemaan ne takaisin. Odota hetken, mä pääsen turvalliseen paikkaan, niin sä voit tota, tulla maailmaan ja... Onko Speedy hengissä vielä? On, se on mun peräs. Olisiko ollut jossain kohta tässä näin? Tuolla on joku keltainen valo ylväs, mutta ei se ole. Ei, se on ihan vihreä. Se on jossain tässä huudeella. Tuolla on ihan vihreä valo. Joo, se on se. Missä se on? Show me! Täällä. Okei, sit... Katotaan. Tois teko? Ei oo, kun toi on tollanen vitun ilkeä paskiainen. Spinosaurus, hienoa. Onks se siin vai? On, sen kiven toisella puolella. Tossa on Allosaurus. No tämäpä hienoa. Ja meidän täytyy taktikoida.
nyt se Spinosaurus lähti jonnekin. Mä voin tulla syötiksi siihen. Ei kun tossa se on se Spinosaurus. Ei se mitään, mä tuun syötiksi. Saaks mä napattu piirin kyydissä? Ei. No nyt se menee just siihen. Et saa. Mä vien sen pois, odota hetki. Eikö se tappelee Dodigoroksen kanssa? No mä menen tappaa sitä samaa. Hetkinen. Die! Nyt tuot tulee toi Allosaurus takaa. Oi ei, nyt se menee toiseen suuntaan. Aha. Tuu tänne Spino, ei oo pokka. Tuleeko se mun peräs? En mä tiedä. Mä en näe mitään. Mä olen ilmas. Onks sun tavarat? On. Okei, mennään takaisin sinne rantaan. Katsotaan se, mua kiinnostaa se juttu. Joo, mun täytyy äkkiä heittää kamat päälle, että mä... Juu. Karvapaita on näköjään ehjä vielä. Juu. Hyvä, hyvä. Se on kaikista arvokkain vaatekappale, mitä me omistetaan. Joo, mä voisin oikeastaan laittaa. Täällä on tommonen varas sitten meidän alapuolelle. Että... Joo. Noi. Laitetaan metalliarmori päälle, niin karvapaidalle ei käy pahemmin. Ai sulla oli metalliarmoria vielä. Oli ja mä löysin se. Ei kun mä ajattelin, kun sanoit, että kaikki kamat on paskana. Että tehdään sulle vaatteet. Ei, ei kun hanskat ja kengät meni vaan paskaksi. Tapaa se. Mitä se vei? Me joo perryt. Kohta se on kesyyntynyt ja sit se on sun. Mä en halua sitä. Sä haluut sen nyt. Se haluu olla sun. Nyt sulla on dilloikin peräs. Älä nyt taas kuole. Hurja takaa jo. Haluuks sä lintus sinne? En. No kun et sä pääse tonne kivelle takaisin. Viekö mun mechoperit, saatana? Ai se jäi tonne. Okei, no piini on edelleen siellä, vaikka mä vihäisin sen mukaan. Oota, mä nostan sut sinne. Onks sä valmis? Mm. Tämä on epämiellyttävä. Olen Richardin sisällä. No niin. Täällä on tota... Arch... Ei vittu, sun täytyy tulla kattoo tää. Ihan sekunti. Mitä helvettiä? Siis... Tää ei nyt suostu tota... What? Kun mä laitan kiikarin tohon pyssyyn, niin se heittää panokset pois. Kun mä laitan panokset, niin se heittää kiikarin pois. Tota, sä et pysty trankdarttien kanssa käyttää samaan aikaan. Ai jaa. Sitä okay. Kiikaria. Se on ainoastaan niihin normiammoihin. Missäköhän sä olet? Isolla kivellä. Niin tulin vaan tänne katselemaan, että täällähän on ruuhkaa. Niinku oikeesti. Eipä noita artsentaviksiä välttis tuolta välistä, sitä en mä tiedä. Level 6. Tossa olisi hei tota... Jompikumpi artsi on 2-2. Toi on 2-2, tommonen oranssi musta, mut siellä on reksi. En mä tiedä, pitäisikö mennä auttaa tuolla, niin. Tuolla on Allosaurus tuolla... Parikin tuolla rannas. En mä tiedä, mä menen jeesi. Nyt se oranssi olisi tuolla erillä. Nyt tois mennään Raw Primeet, tiekä. Pitäisikö tuo rassi nappaa tosta? Toi, joka tos lentelee. Joo, se pitäis houkutella nyt vaan tänne turvallisemmalle puolelle, mutta ootas.
Okei, tota, onks sun eläin passiivina? Mihin se meni? Onks se toi? Hei, mikä toi on? Kolme, kaks! Missä? Tossa. Ai toi lentelijä vai? Joo. Crit cow! Vai mitä hän sanoo? Oi oi, incoming. Oi oi. Mä näe. Ei, miksi mä osun mihinkään nyt? Tää kivelle, jos sen sais, ne on hienoa. Voi ei, mä en nää mitään. Voi ei, aivan väärä suunta. Älä ammu. Nonni. Help. Tulossa. Tota, mulla on artsi perässä. Mulla on prime meettiä tapahtu artsi. Ja jos siitä saa prime meettiä, niin tuo. Vittu ihan sama tänne nyt ne kaikki kamattaa tai. Tää on mun! Jos me saadaan tää.